Alkaas tämä olla valmis. Tämä osuus. Eikä tää olisi nyt hitsattuna. Tää mun varapyörä muuttuu. Yllättävän kova homma siinä vaan oli, mutta ihan hyvän näköinen se nyt on. Mutta etureunaa joutui hieman moukaroimaan tuolta eestä, että sai sen niinku passaamaan nätisti, mutta muuten tää meni ihan heittämällä tänne. Sitten mä toin tälle puolelle vielä, kun tässä puolessa oli tässä oli tää vahvistus jo tällä ulkopuolella, niin minkä mä tein vuosi vai 2 sitten, en minä muista. No on sitä aikaa jonkun verran. Niin. Tässä on kaksi peltiä päällekkäin, niin mä viittinyt sitä rälläkäjä kumminkaan pois. Tai kyllä mä tämän nyt tästä sitten rälläköin tuo alaosan pois. Kun mä sitä tarvitse enää, mutta no kulmaravat mä tohon jätän. Ja tosiaan löin läpipulteella kiinni tämän kulmarauvan, niin se kanssa tukee sitten. Tosiaan läpipulteella vetti. Joo. Ei siinä muuta. Sitten vaan takapuskuri kiinni. Ja tosiaan tuo puskuri piti irrottaa. On tullut vähän lunta. Mutta joo. Tosiaan se nyt seuraavaksi kiinni, niin sitten on tää projekti aika lailla valmis.